Cromwelli ja olemme siis ÖLMP:ssä. Tää on yksi loistavimpia tankkeja, mitä mä nyt viime aikana on ostanut. Tällä on 104 peliä alla, eli mulla ei vielä ole lamppua tällä. Ja aivan loistava vehje. Nopea kettely ja tykki tikkaa oikein hyvin, lävistää hyvin. Kandepesenenkin löytyy, että pystyy ampumaan melkein mistä vaan. Ja tietysti alemmaliitas ei ole ollenkaan, mutta se nyt ei haittaa. Ja sitten tää on medium tankki, eli se laittaankin kamoa ja voi asia kun liikkeessä on. Mutta tosi viesti skillitkin on vielä aivan jotain suikeeta. Katsotaan tosta puskasta vaikka näkisi jonkun. Näkeekin, mutta ei vitti ampuu, koska muuten tulee päihin. Tämä meidän A20 meni tuolta jo helkätti. Ai, sieltä oli jotain muutakin. Ja tykki toi meidän jumis. Ja helkätti vielä ampu. Hyvä. Ja ajatteli vielä tännekin. Hieno aloitus. Hyvä, etten kuollut. Kokonaan. No, koljasraja on vielä käyttämättä. Mä ajattelin, että tulee osaisi käyttää, kun henki lähtee kumminkin. Ettei me 3000 kredittiä ylimääräistä. Mutta kasvattomat jää vielä henkiin. Mä olen siis one-shotti käytännössä mille vaan. Se ei tiedä kai hyvä. Nyt pitää ottaa paljon rauhallisemmin. Ei näy mitään. Tällä puolella on aika vähän. Oletin. Aika vähän se loppujen lopuksi kumminkin tavallaan toisella puolella enemmän. KV1 ottaa vähän liikaa osumaan tossa. Enää ei kannata kuljokata ihan heti. Ja mun on pakko odottaa, että muut menee ennen, koska mä en yksinkertaisesti pysty. Meillä on 3 aletia, niillä on kans 3 aletia, eli se on sellainen, että ei kannata hirveästi olla näkyvissä, jos haluaa pysyä hengissä. Ja nyt noin meni, nyt on munkin mentävä. Musta ei mitään hyötyä jättää taustalle. Siinä vaiheessa, kun muut menee, niin itse on mentävä kanssa. Ellei tietysti joku sniper-tankki. Mutta esimerkiksi KV1 tuonne taakse jääminen tai sitten tyyli, jos olisi joku issi 3 tai joku muu, niin ei. Noista, minkä takia mä ammun tota, on se, että se on tällä hetkellä pahempi vastustaja. Sitten pitää mennä. Pitää liikkua. Onneksi oli niin monta kohdetta, että ne ei saanut mua pois. Tuo oli nopea, tehokas taistelu. Tuossa meni viholliset paljon ja meni mieltä myös paljon. Ja tässä vaiheessa mä katsoin, että nyt on base ongelmissa, että mä lähden sinne päin. Koska mä katsoin, että tää oli puolustus. Mä siis jostain ihmeisestä ajattelin tää puolustus, että meillä on pelkästään lippu täällä. Ja näiden pitäisi hyökätä näille vihollisille täällä lippuolle, mutta olihan täällä.
Mutta olisi vasta siinä vaiheessa, kun ne alkaisi huutele käppiä. Jossain se on. Kyllä. Niillä on toki käpillä. Se on matkanut koko ottelu. Yritän etsiä siihen jostain kohdasta ampumasektoria. Ei vieläkään. No nyt. Enemy armor is damaged. Ei vielä. Tuossa on tehty, as you could use your help, mutta tää on nyt tärkeämpi. Koska se on kaksi käpillä, se pitäisi olla esitoitu. Huhhuh, onneksi on pohja. Limo wins. Joo, tuolla etelässä, kyllä. Sun pitäisi olla vielä KV1 poistettu täältä. Ah, tosta ei pääse. Onneksi et, joo, onneksi ei tullut kulkkaamaan, koska mä ajan aivan päin plinkkalaa. En tiedä kuinka hyvä mies tuolla Tokissa oli, kun se ei osunut laukausta. Toki meinaa on todella tarkka vehje. Se on noin maalipiitteli tarkka. Ei. Ollut siinä. No niin, nyt näkyy. Ammun itse eka laukauksen pusikon takaa, niin se auttaa asiaa. Sitten olisi toki jäljellä. Tokilla on HP:ta 1100. Sä tulee taas neuvoja. Orko cap. Niiden toki on niiden capillä. Voi olla vähän vaikeeta. Pistä vähän lisää vauhtia, koska... koska tässä ei tapahdu ihan heti mitään. Mä menen täältä puolelta, lähden hakemaan sitä. Etsimään. Upp! En tiedä mikä tuo oli. Vaan pikku bugi. Ja yritän saada sitä valoihin jostain täältä. Ja tossa mulla on 29 hiipaa ja mä lähden jopa high explosivalla hemmettiin. Vaikka se osuisi lähelle. Toisen puolella asuu. Jolla ei myöskään muistaakseni, mä en tiedä paljon sillä, että nyt hipaleita on. Ei oo piirtoja täsylläkään. Kato siellä. Se on 74, mulla on 29. Ja odotetaan ihan oikeasti loppuun asti nyt tällä kertaa toi. On ja sit odotetaan tulittaa. Yli! Se ei oo enää siinä. Okei, no nyt löytyy. Toki vetäytyminen. Kun ei ole lamppua, niin ei tiedä. Lähelle.
Se on, ne on ollut vissiin Tokiolla ollut 50% miehistä. Ja tästä tuli 147 defense pointtia, top guni ja damage 1774, ja muistan spotti damage oli kans jotain 600 luokkaa, mastioparkit ja muut. Alku meni päin sitä itseään ja sen jälkeen sitten alkoi homma toimimaan. Ja Gloomin Elenbreak peli löytyy tästä screenshottina. Eli tollanen. Kohtuu kova tämäkin. Kiitos, seuraavaan. Cromwelli Krakowissa. Ja tällä hetkellä niin mulla XVM ei jostain syystä toiminut pitkään aikaa. Jotenka samapa se. Ei toiminut ottelussa eikä toiminut replassakaan. Sitten mulla on joku ihme musiikkisysteemi tuolla päällä. Siis se tuli modin mukana ja mä laitan sen pois, kun mä jaksan asentaa ne uudestaan. Eli kokeilin tällaista, niin tää on tällaista vanha-aikaista musiikkia taustalla. Ihan jees, ihan hassu, mutta kyllä se pois lähtee. Tässä mapissa mä ajattelin ihan ensimmäisenä aluksi, että mä menen täältä tätä linjaa, hetken tätä linjaa ja koukkaan tänne. Mut sitten mä ajattelin, no mennään tänne näin, missä aika usein muutkin on. Veitsetulla mä jään joskus tänne näin niin sanotusti pokkiin. Mut nyt on selvä hyvä matchmaking, että täällä pääsee kyllä läpi näistä. Jälle. Todennäköisesti kohtu hyvä pelaaja, koska se oli putkessa tuollainen joku viiva. Ja yritän ottaa täältä. Ei mennä läpittä. No niin. Yritän hakea kohtaamista. Ne jos on muuhun, mutta mä asuisin niihin. Tee 150, mikä hilveen tarkka ole. Kuten näkyy. Tää on huomattavasti tarkempi. Kuten britit yleensä. Ei mennyt läpitte. Meitä väittiin kohtaamista ampua. Aurelia. Tykkäin. Sivusta. Ei ylitte. Ja edelleen yritetään vaan hakea kohtaamista. Sais osumia läpitte. Sitten eteenpäin, että lähdetään hakemaan sitten 150 pois sieltä. T67 pääs. Se kulkee vähän kovempaa, niin se lähti hakemaan siis. En taida ehtiä. En. No, jatketaan matkaa, katsotaan mitä löytyy. Mä tykkään tästä mapista todella paljon. Etenkin tästä kaupunkiosasta. Täällä pääsee kiertämään ja pääsee flänkkäämään ja muuta. Ja monta eri reittiä, eikä vaan perus kolme. Voi kyllä palkaa. Nyt jo pääsee selvien selustaan. Toinen testa 50. Ja sitten sotka. Jos tee yksi heavy, jos pystyis jostain täältä osumaan. Sieltä. Vähän ohi. Yritän etsiä ampumasektoria. Tykkitoinnin takaisin tähtää kun vähän paremmin ja osuma. Sitten tuolla on tupla toki. Huono kohta, muun tulee liikaa osumaan. Ja vieläkin, niinku, ajattelin, että tässä on niinku, nyt mä oon suos. Ei. No. No, 2300 damagea ja 8 tappoa. Josta 2 tokeja. Ai. Mutta, Darren, oli pakko kyllä taas siihen.
oli kyllä hyvä peli meikäläiseltä. Pääsin tavallaan flänkkäämään ja tekemään jumalatonta tuhoa sitten vielä siellä kaikkien selustaan. Voitto. Ja pikkasen musiikkia taustalla. Toivottavasti ei heinny liikaa. Tällainen. Siitä. Eli Radleon Valtteessi, Ace Tankkeli, Top Gun, High Caliberi löytyi tästä ottelusta. Tällainen. Kiitos. Seuraava. Ja Kaijalassa Assaltti ja mä olen defaus-puolella. Jos mä olen hyökkäyspuolella, mä yleensä tuun täältä jonnekin tänne alueelle. Nyt mä rupesin miettimään, että mihin mä menisin, mitä mä teen tällä puolella. Nauttikaa musiikista. Ja ajattelin, että otan täältä vähän spotteja. Eli otan tässä näitä kohta, minne mä päätin valita mennä. Niin, tässä on kivi, joka suojaa tavallaan tältä alueelta tulelta. Sitten tässä on tää kivi, josta suojaa aika hyvin niin tältä alueelta, mutta tuolta on pikkasen voi tulla niin kuin kuulla, etenkin jostain ihan täältä alueelta, eli tavallaan täältä, niin voi tulla tänne päätö, mikä on vaarallista. Katsotaan miten menee. Yritetään pikkuhiljaa katsella. Toi on paha paikka toi, ja kun mulla ei lamppua tässä vielä ole. 90 jossain prosentissa on MT25, löytyy viholliselta, oli ihan tuolla A9. Katsotaan, jos täältä saisi osumaan siihen. No ei paljon ohutia, mutta vähän se. Nyt olisi pitää mennä kokonaan piiloon. Koska tuolta voi tulla kuulaa milloin tahansa tuolta 85-osalta. Tai Tokilta. Toki ei edes näkynyt vielä. Ja nyt pysytään jonkun verran suojassa täällä näin, niin kauankin teillä on valoissa, että tässä 85 uudestaan valoihin. Eli toki pääsee ampumaan meikäläistä kertaalle. No, siinä on pikkasen suojaa sille. Vielä se BK. En viittynyt mennä tältä puolelta, koska tuolla on näitä tankkeja on muuta, vaan lähin ihan tarkoituksella peruuttamaan ja hakemaan tältä kautta sitä osumia, kautta tukea tuonne pohjoiseen. Ei. Niin kuin mä aina sanon, mä huono snipaamaan tässä pelissä. Ja se pitää edelleen paikkansa. Ja sitten katsotaan, tuossa olisi kohde. Ei osunut. Osu. Ja sitten odotetaan, että se tulee tosta. Nyt on tuossa nipaaminen vähän paljon, mutta silti nyt mä olin itsekin vähän aukealla. Hyvä, ettei lähtenyt henki sen takia. Ja katsoa, niin on koko pohjoinen hallussa. Toki. Nyt pitää katsoa, mistä mä pääsen sitä ampumaan. Täältä. Toki ei välitä. Sitä saa muutamaa kertaa tykittää. Sitten tulee kyllä kivasti EXP-täkin. Nyt se meni piiloon. Tarpeeksi iso kivi sille. Yli! Olis pitänyt voinut vähän olemassa täällä. Ja nyt se tähtää mua päin pois. Mä en halua tulla vaihtelemaan sen kanssa osumia. 85. Ja sitten vähän eteenpäin, että tehditään ampua. Se lähtee pois. Ja nyt olisi taas toki uudestaan. Käänsi minua päitä, jotenka ei enempää. Hyvä, niille dekillä on ihan liikaa porukkaa. Eli dekki on tässä kartassa tämä alue. Mä en päässyt täältä oikeastaan liikkumaan mihinkään vielä. No niin, siellä.
taas pääsen suojempaa. Toki on päässyt aika pitkälle hyökkäyksessään, mutta nyt se on väliomaisu vaikutus kattoa väärin asuntaan. Täällä on loistava tää tulinopeus, että kohtuu hyvä lävistys. Tai se on oikeastaan itse asiassa todella hyvä lävistys. Ja seuraava KV1S. Ammutaan pikkasen taajemmassa, saattaa sytyttää se. Tuohon ei ole ehditty osua. G4 kämppöys. Missä on G4? Ahaa, eli tuolla on porukka. Kiitos toki. Sitten siellä on MT25 vielä hengissä. Se on pysynyt pitkään hengissä, joten se pystyy tekemään paljonkin pahaa. 5 tappoa, 2 tonnia damakea tällä hetkellä. Spotista ei aio kuinka paljon siitä on tullut, mutta MT25 pääsi hummelin kimpoon. No, nyt on mun aika edetä. Kyllä nyt on MT25 hoitelee, siellä on kumminkin 4 tankkia plus 1 artilleria sitä vastassa. Taikeri! Vähän ohi. Pyysin tulitukea vastaan. Ja sitten nyt se saa se kohta, että muut pääsee ampumaan sitä. Pidän sitä vaan valoissa. E25 pääsee tulittaa vapaasti. Se tulee MT25, niin yrittää nappaa mieluummin sitä. Ja ahemmin vaan, että mä en saanut, että on näkin muutkin, niin mä en saanut spottia siitä, vaikka olisi ollut tosi hyvä, että se olisi saanut. MT25 pyöitä Cromwellia. Cromwellia on todella vaikea pyöittää, vaikka tulisi tuo... Vaikka träkkäisi, niin tässä tykki toinenkin pyöisi vähän nopeasti. Ei tullut Top Gunia tosta, vaikka ehkä oli mun tappo, mutta ei se mitään. Taukomusiikkia, vähän niinku hissimusiikkia olisi. Tää kyllä lähtee pois tää modi ihan varmasti. Ja lähdettiin katsomaan, löytyykö täältä vielä jotakuta, mutta no. Olisi voinut katsoa vähän sen tarkemmin karttaa sun muuten, jos tehän oli täällä ei enää ketään. 4-3. Ja täysin, ja... Yritti vissi ampua taikalle ja ampua meikäläistä. Ja... Samalla tavalla kuin MT25 ei tiputa Cromwellia, niin tuollaisessa pyöittämisessä niin T43 Cromwellilla ei kannata lähteä pyöittämään etenkään tuollaisessa tilanteessa. Mutta se, miksi mä tein noin, niin siinä on varmasti selkeä syy se, että mä haluaisin sen Top Gunin sieltä niin ja vähän sen lisää vielä damakea ennen kuin lähtee, mutta lähtipä oma henki vielä tossa. Mutta tää on aivan loistava tankki. Tää on todella loistava. Tää on vähän niinku laitin nopeus ja älyttömän hyvä tykki ja toi noin, vieläkö miesten saas kuntoon. Tällainen. Siis on joku, joo, eli tässä on tää äskeinen peli. Tää on aivan jumalainen tää tankki, kuten näkyy. Eka peli päivässä, eikä kovin monta pelakkaa. Jos olisi ollut premi, niin tuossa olisi ollut noin, mitä tulee tosta noin, mutta Top Gunia ja pääse vajaaksi. Yhden vajaaksi. Täällä on näitä jotain pikkumitaleita, mistä nyt ei oikein tule välitetty ollenkaan. Taas vaihteeksi Ace. Ja Teamscoresta tää nappas haikailipelin ja Steelwallin Confederatein. Eli tää kolmikko oli tässä näin kyllä, jotenkin tuo Taika 1 niin oli kyllä kova. Ja siinä on vielä detailit ja portti. Kun tälle tankille saa jossain vaiheessa, niin
lampun ja seuraavat skillit kehitykseen, niin jos mä olisin tiennyt alun perin, että tää on näin kova tankki, näin hyvä ja sopii mulle käteen, niin mä olisin hankkinut tän aikoja sitten. On kyllä ihan selkeä lemppari kutostielistä, niin tää tankki. Vaikka kutossa löytyy muutakin. Tämä on kans toinen todella kova, mutta kyllä se tää kromi on. Kromi on kromi. Tää on todella kova vehje. Mut tällainen. Siinä sulla on kuittaa.